niille tulee semmoinen mielen viilus, jonka tämä ajatus synnyttää. Pistä all in, pistä itse täyttä peliin ja sun ympäristö muuttuu samalla. Niin sä muutut ihmisenä, erilaiset ihmiset haluaa olla sun ympärillä. Ihan törkeen kallis meidän mittapuulla, mutta mä olin just niin päässyt että mikä tahansa on mahdollista. <tuh> mitä siitä seurasi, että kaikki mitä olin aiemmin saanut rakennettua ja tehtyä, niin sit meni, niin kun, sit meni ihan kaikki. Olen tutkinut onnellisuutta. Että mikä on onnellisuuden ja Loppu on päätynyt onnellisuus. Tervetuloa saavutuspodcastin matkaan. Podcast sisältää vinkkejä, ajatuksia sekä inspiroivia tarinoita, joiden avulla pääset lähemmäs unelmiasi ja pystyt saavuttamaan asettamasi tavoitteet. Ole oman elämäsi tarinan kertoja ja valitse itse tarinasi suunta. Nauti matkasta. Jaksossa vieraana on Henri Rantanen. Henri on toiminut käytännössä koko Ikänsä yrittäjänä ja valmetaan muun muassa puhujia Suomessa. Julkista puhumista siis. Hänen omaan työnkuvaansa on kuulunut viimeiset 16 vuotta julkinen puhuminen ja tässä jaksossa mennään muun muassa näihin julkisen puhumisen saloihin. Mutta ennen kuin hypätään jakson pariin, niin mä pyydän, että jos tykkäät saavutuspodcastin sisällöstä, niin jätä videolle jaksolle peukku. Heitä joku kommentti alas et usko kuinka paljon se auttaa algoritmeja ja sitä kautta saadaan näille jaksoille enemmän kuuntelukertoja ja tulevaisuudessa myös enemmän vieraita. Kiitos seurasta, mennään jakson pariin. Tervetuloa saavutuspodcastiin, Henri. Kunnia olla tällä. <tuh> Mitä miehelle kuuluu? Me ei olla hetkeen nähty. Äh, puolitoista vuotta kun siitä on. Siitä on varmaan aika lailla puolitoista vuotta. <tuh> tuota, äh... Mulla sanottiin näin, mä kirjoitin tästä just, että äijä näyttää siltä, että sä oot kaksi pidempi, vähän komeempi ja jotenkin semmoinen hyvä er energia välittyy. Niin mä oon ihan liekes. Mä oon ollut viimeistä niinku kaksi-kolme viikkoa. Niin mä oon nyt jossain vorteksissa, mitä mä oon hakenut pitkään. Kaikki menee nappiin ja elämä on ihan törkeä siisti. No mistä tämä johtuu? Onko tää jotain kaavaa vai onko sattunut jotain elämää mullistavaa? No, no, viimeiset vuodet on ollut aika oikeastaan niin rankkoja. Ja tota, Ee, mulla on ollut aina jotenkin semmoinen niin ajatus, kun on ollut vaikeampia aikoja, niin mä oon miettinyt aina että, tälle, että tämäkin menee ohi. Ja, ja, mulla on ollut viimeiset vuodet ihan sikaa hauskaa, mutta samalla mä niin kun on tajunnut, että ne on ollut aika rankkoja. Ja tota, nyt sitten niin tämä kaikki lähti oikeastaan bisneksestä, että me lähdettiin tuomaan tämmöistä uutta Hans, Hans Heidi-brändiä Suomeen, ja mä oon jotenkin ihan liekeissä siitä, ja jonkun uuden äärellä, ja saa tehdä jotain uutta ja siistiä, ja on niin kun, Aamulla herää, niin on semmoinen että jes, pääsee tekemään duunia. Illalla menee nukkumaan, niin viimeisenä pyörä joku visio tulevaisuudesta mielessä. Me nyt ollaan niin siinä. Ai vitsi. Paras tilanne, mitä voi olla. Joo. Kuka meistä ei haluaisi olla kahta senttiä pidempi? Joo, joo, joo. Just just no, hyvin menee ja menkää. No, menkää. Mun on pakko nyt sitten lähteä rakentamaan tätä meidän, meidän keskustelua siitä, että kun bisnes on tällä hetkellä. Osunut ja uponnut. Niin mistä sulla ylipäänsä niin kuin alun perin lähti ajatus, että sä haluaisit niin kuin yrittäjäksi tai ylipäänsä lähteä rakentamaan jotain omaa? No se kyllä lähti. Mä olen 18. Mä perustin silloin ensimmäisen firman tai tohimi ja Se lähti semmoisesta sinisilmäisestä nuoruuden kiihkosta ja halusta olla vapaa. Ja mä siis mulla ei ole mitään hajua, mitä mä haluaisin opiskella. Ja mä oon Uukuneemeltä kotossa, on siis tosi pieni kyläpahanen. Ja tota, silloin siellä asuu, olisiko ollut joku 700 ihmistä, nykyään 350. <sum> missä siis? Missä Uukuniemi on? <sum> on niin kuin, Joensuun ja Lappeenrannan puolessa välissä, jos mennään kutosteita pitkään. Sitten sit kutosteita käännytään metsää ja ajetaan 30 kilsaa sinne. <sum> siis <sum> okay. oikeesti, Se on ollut silloin, kun se on ollut oma kunta, niin se on ollut mun mielestä Suomen toiseksi pienin kunta. Niin oikeesti pieni paikka. Ja mä oon syntynyt siellä ja ollut niin nuoruuteni siellä. Ja sieltä lähetään sitten, kun sä täytät, onko se nyt sitten 15-16, kun sä lähet opiskelemaan, niin kaikki muuttaa sieltä jonnekin, koska mm. siellä ei luonnollisesti ole mitään. Ja mulla ei ollut mitään hajua. Ei niin mitään hajua, ei ollut myöskään minkäännäköisiä esimerkkejä ympärillä, että mikä on ylipäätään mahdollista. Et jotenkin se niin ajatus, mikä mulle oli tullut niin elämästä, oli se, että haluanko mä olla autonasentaja, sähkömies ää, lukio ei ehkä kannata mennä, koska pitää pystyä tekemään rahaa nopeasti, vai olisiko se joku metallimies vai talonrakentaja. Ne oli niin kuin ne, mm -hmm. vai kokki. Niin kuin, et ei mahtunut maailmaan mitään muuta. Ja mä en tiennyt, mitä mä halusin, ja mä en halunnut oikeastaan mitään noista. Ja sit mun veli sanoi mulle, että ihmiset syö ruokaa ja juo viinaa, me ravintolakouluun, siellä on aina töitä. Ja mä menin ravintolakouluun, ää, ja sitten mä niin kuin oikeastaan innostuin mestarin hommista tai Mikon hommista ja opettelin heittelemään pulloja ja tämmöistä niin flööraamista. Se oli silloin tulossa Suomeen. Mä valmistuin sieltä, äh, löysin itteni tota, äh, niin kun oikeastaan ensimmäistä duunipaikasta. Vai olisiko se ollut vielä työharjoittelu? Se oli varmaan työharjoittelu. Ja silloin mä niin kun kävin miettimään, että hei, tämä tää on huono plääni. Että ei, ei, tää ei voi mennä näin. Ja mä niinku lasken, että hei, 40 tuntia tätä, tää on liksa ei, 40 vuotta, ei, ei, pysty, ei, ei ole mun elämä. Et mitä hittoa mä teen? mulla olisi semmoinen ajatus, pakko olla yrittäjä. Et pakko olla jonkunnäköinen yrittäjä. Ja sitten mä suora suoramyyntibisneksen ja käytiin tuomaan luontaistuottajia silloin Suomeen. Mä olen ollut 18. Ja se miksi, niin se, se oli niin kuin vaan jonkunnäköinen ajatus siitä, että mä haluan olla vapaa. Ja mä olen ihan varma, että mä 25 vuotiaana ja tiedäks jään eläkkeelle ja elämä on siistiä. No eihän se nyt niin mennyt. <laughs> Mutta tota, siitä se lähti, että halu olla vapaa ja joku semmoinen nuoruuden naivuus ja sinisilmäisyys. No, pystyn niin, niin paljon samaistamaan tuohon kuin itsekin pieneltä paikkakunnat. Toi nyt vetää ehkä <laughs> vielä paremman korren toi ja. sun, mutta semmoinen aihe, mistä itse asiassa en ole varmaan keltajan kysynyt, on... Äh, koska se nyt tuut aika lailla samoista lähtökohdista mm. kuin itse. Mulla ei ollut mitään esikuvia ikinä. Samoin, ei, ei vanhemmat, ei niinku resonoinut millään tavalla, että haluaisin tehdä yhtään mitään sen näköistäkään, mitä he tekee. Ja sitten oli tosi vaikea löytää itsensä siitä, kun muutti kotoa pois ja alkoi kuuntelemaan kaikkea Tony Robbinsia ja kaikkea vastaavaa tällaista ja. guruja ja, ja. aivopesi heittomerkeissä itsensä. Mutta missä löysit ne? Se on tullut, Mistä ne tuli? Tulliko ne vahingossa jostain? Se on tullut ihan, ihan vahingossa. Että YouTubesta todennäköisesti mä oon aina tykännyt kuudella niin äänikirjoja ja muistan ja. kaikki, että on kuunnellut kaikki Harry Potterit ja Lord of the Ringsit ja tällaiset. Ja sit mä aloin podcasteja niin kuin siitä Aa, ja. johteena ja sitä kautta tuli jostain Tony Robbinsin ja. videot vastaan YouTubesta ja siitä sen niin kuin, muistan, muistan, joskus parikymppisenä, kun aamulla lähtee aamulenkille ja tunni aina luukuttaa niitä ja. Tony Robbinsin juttuja. Että sillä ehkä myynyt itselleen se ajatusmaailman, okay. että haluaisi olla vähän ehkä enemmän kuin mihin, mihin on aina se alkutilanne määritellyt mm. siellä Mäntyharjolla, mistä on lähtenyt. Aa, ah, sä oot okei. Okay. Kyllä. Tuttu paikka. Raffiseutu <laughs> Raffi seutu on Mäntyharjo. Niin mä mulla... Sekin. <laughs> joo. Oh, joo. <laughs> <laughs> Mutta tosta ehkä, miten sä näet, kun on vähän samankaltainen lähtötilanne, niin miten sä näet tuommoiset niin mentorit elämässä tai tuollaiset esikuvat, että mistä niitä periaatteessa, jos sulle ei ole niitä, niin miten, miten lähtee rakentamaan sellaista ajatusmaailmaa ylipäänsä, että tämä kokin ammatti ehkä on mulle, koska toki on aika niin kuin spesiaali ajatus silleen, että sä oot, mitä sä oot vuoden tehnyt, ehkä niitä hommia pari kuukautta ja sit jo tajuat silleen, että 40 tuntia viikossa. Kuulostaa kyllä ja. aika pahalta, että jotain muuta pitäisi tehdä. Et ei, <coughs> ja, moni ja. ei vedä niin nopeasti sitä loppupäätä. Aja, mä olin oikeassa töissä varmaan kolme kuukautta ollut koko elämästä. Et mä en niin ymmärrä <coughs> työnteosta, jonka pelästä, että mä oon ollut yrittäjä. <coughs> Tämä tää onki, tota, onkin siinä mielessä kinkkinen kysymys, koska helppo vastaushan on sanoa näin, että rupea katsomaan YouTubea ja etsimään materiaalia ja... Niin kun sen jälkeen ottaa yhteyttä johonkin ihmiseen, ketä katsot ylöspäin tai osallistu hänen verkkovalmennukseen ja rakentaa rakentamaan Tämä on, tämä on helppo sanoa näin. Mutta mun mielestä kiinnostavampi kysymys on, että jos ei ole tietoinen siitä, että on vaihtoehtoja. Ja tämähän on se jollain tavalla vaarallista, koska mulla se kävi tavallaan vahingossa. Että okei, mä oon nyt 37, näytän 20-vuotiaalta. kiitos Hans ja Heidi tuotteiden. <tos> <tos> ei vaan, tämä oli läppä, me just <coughs> Mutta tota, mulla se kävi vahingossa, koska mulla syntyi se joku ajatus siitä, että mä haluan olla vapaa. Ja mä sain vahingossa ja mentorin. Okei, okay, silloin ei ehkä niin kuin YouTube ja kaikki tämmöinen, on ollut 2000-luvun alkuun, niin YouTubesta ei samalla tavalla etitty ehkä tämmöistä henkilökohtaisen kasvun matskua, mitä nykyään. Mutta mä löysin sen vahingossa. Mutta se, mitä mä antaisin tässä sanoisin, niin kuin nykymaailmassa, jos on tämmössä tilanteessa, niin siis ympäristö, että pakko vaihtaa ympäristöä. Ja tämä on mun mielestä myös kiinnostavaa, nyt tämä menee niin kuin johonkin rabbit minulla on nyt uusia ajatuksia samalla. <laughs> Ää, koska yksi menestymisen ja onnistumisen tavallaan lainalaisuuksista on se ympäristö, missä me kasvetaan. Ja ei jokainen on kuullut, että me ollaan lähipiirimme summa viiden tai seitsemän, näin. Ää, ja sitten moni jää miettimään sitä, että no miten mä muutan sitä ympäristöä. Ja sitten moni menee semmoiseen ihmeelliseen, tai niille tulee semmoinen mielen viirus, jonka tämä ajatus synnyttää. Se on se, että mun pitää eka vaihtaa mun ympäristö, että mä pystyn onnistumaan. Ja sitten ne just miettii, että mistä mä nyt saan sitten ne oikeat mentorit, oikeat ihmiset ympärilleni. Ja mun mielestä pitää pitäisi enemmän siitä suunnasta, että sulla on nyt se joku juttu, minkä sä oot päättänyt. Tätä mä haluan, tai eti se sun juttu. Niin pistä all in, ja ru- itsestä täyttä peliin ja sun ympäristö vai, muuttuu samalla. Koska silloin, jos sä laitat itsestä täyttä peliin ja sä lähdet tavoittelemaan sitä omaa unelmaa tai omaa tavoitetta, niin sä muutut ihmisenä, erilaiset ihmiset haluaa olla sun ympärillä ja yhtäkkiä sä löydät vahingossa niitä mentoreita. Mä ajattelen sen tavallaan näin, koska ennen mä ajattelin vielä kymmenen vuotta sitten, että se menee toisinpäin, että muuta eka ympäristöä. Mm. Ja sitten mä tajusin, että ei tämä toimi näin, koska ne ihmiset, et se ympäristön muuttaminen sillä ajatuksella, että mun pitää olla täydellinen ympäristö, että voin toimia, niin se ei vaan niin kuin toimi näin. Toimi eka ympäristö muuttuu automaattisesti. Mä en tiedä, saako tästä kukaan mitään kiinni, <laughs> mutta näin mä se ajattelen. Mä sain ainakin kiinni vähän sellainen vetovoiman laki siinä. No se, joo, se, että just ihmiset, näin. Oikeat ihmiset tulee siihen sun elämään periaatteessa. Joo. Ja Tosi hyvä haku itse asiassa, koska ja. ainakin henkilökohtaisesti on kokenut, että just, just näinhän se on, mm -hmm. varsinkin, että jos lähtee rakentamaan jotain asiaa. Mulla on esimerkiksi vaikka hyvä esimerkki on YouTubeen. No totta kai sä saat sieltä niin katseluja tai ihmiset katsoo, hei on samanlainen mindset mm. kuin mulla, ja sit sitä kautta ihmiset uskaltaa ottaa yhteyttä. Mutta yhtä lailla vaikka ei olisi esillä, niin kyllä koen myös, ja moni on kysynytkin itse asiassa että miten mä löydän esimerkiksi uusia ystäviä mm. Silleen, että no, se on vähän haastavampi ja. ehkä silleen, jos sä et tee mitään kontenttia, että on missään esillä, sulla ei ole mitään somea, ja. mutta mä uskon ainakin siihen, mitä säkin sanoit, että ne tulee sun ja. luokse, kun sä alat kehittää itseäsi ja oikeasti heittäydyt siihen ja. johonkin asiaan, mistä oikeasti välität. Joo, just näin. Mutta joo, tosta itse asiassa on aika, aika hyvä mun mielestä siirtyä niin kuin No, oikeastaan kysyn tähän väliin, että muutitko sinä silloin Helsinkiin suoraan vai mihin? Sinä? Eh, mä muutin Savonlinnaa, eli sieltä uupunen Savonlinnaa, kävin siellä ravintolakoulun. Ja tota, siellä pistin sen toiminnimen nimen pystyyn ja sitten osa-aikaisesti niin parmikohommia. Sitten mä muutin sieltä, salama rakastuin, ää, löysin, löysin, kumppanin Savonlinnasta ja sitten me jotenkin ajateltiin, että liian pienet kuviot, meille halutaan nähdä jotain muuta. Ja, ää, tota, hän meni ihan oikeasti näin. Tota, me oltiin meillä, tämä nainen, kenen kanssa, te Kaisalle terveistä, jos hän katsoo tätä. Kaisan kanssa oltiin rakastuneita, ja Kaisa avasi karttakirjan. Me sovittiin näin, että karttakirja auki. Hän, silloin katsottiin vielä karttakirjaa, <coughs> <ja> että <kokeillaan> sitä. <coughs> <coughs> meillä oli jostain syystä karttakirja. Hän pistää silmät kiinni, mä avan karttakirjan, tökkää sormen näin. Suomen kartta, se osuu Tampereelle. Mm. Seuraavana viikolla ajettiin Tampereelle, löydettiin sieltä semmoinen ei kattohuoneista, mutta kumminkin kattohuoneista. Ihan törkeän kallis meidän mittapuulla, mutta mä olin just niin kuin päässyt johonkin semmoiseen mindsettiin, että mikä tahansa on mahdollista. Ja, ja tota, irti sanoin itteni ää, sieltä ravintolahommista. Ää, Kaisa taas irti sanoi itsensä ja pari viikkoa myöhemmin asuttiin Tampereella. Sitten oltiin siellä, ää, vuoden päivät, sitten tuli ero ja <laughs> tota, mä pakkasin kaksi jätessäkillistä vaatteitani ja muutin Helsinkiin, tai itse Tulin pääkaupunkiseudulle, mutta asuin hyvän ystäväni Villen ää, punaisella nahkasohvalla Keraavalla ensimmäiset kaksi-kolme viikkoa, kun ollut kotia. Sitten mun proidi asui Helsingissä, välillä olin siellä yötä ja, ja se oli ehkä elämäni niin karuimpia ajanjaksoja, mitä sen jälkeen tapahtui pari vuotta. Sitten mentiin jotenkin aika lujaa, kun oli sydän särkynyi ja poika pääsi isoon maailmaan ja löys, löytyi semmoiset jätkät, Ville ja Lauri. Hetkä oli vähän samassa tilanteessa, ja tota, sitten mentiin aika kovaa semmoinen seuraava puolitoista, kaksi vuotta. <laughs> mutta siis tämä oli mun reitti Helsinkiin. Ja onko se nyt sitten, kun mä oon Helsinkiin muuttanut, niin olisiko se ollut sitten joku 2008 varmaan. Okei, okay, no niin, nyt päästiin tänne asti sitten. <hanko> <hanko> Okei, okay, tuossa on toki mielenkiintoinen, raffimpi vaihe siinä, siinä välissä, mutta öö, miten sulla ylipäänsä, koska... Olet ollut tosi kauan muun muassa siinä suoramarkkinoissa mukana ja valmentamista tehnyt ja selkeästi sulla on joku sellainen sisäinen, sisäinen puhe, joka sen mindsetin aina pistää niin kuin oikeaan, oikeaan asentoon ja lähet kohti tavoitteita ja näin poispäin. Niin ehkä mä haluaisin kuulla sulta vähän sellaista tavoitteiden asentamisesta ylipäänsä, että jos mennään sinne kymmenen vuotta taaksepäin, kun muutit esimerkiksi PK-seudulla, niin miten sä Oliko sulla siinä joku ennäs kuilu, mistä sä kävit hakemassa vauhtia vai? Ihan sairas kuilu. Aivan sairas. <laughs> Miten se tapahtui? Miten <laughs> sä pääsit sieltä pois? No mulla se meni näin, että mä löysin siis henkilökohtaisen kasvun ja sain ensimmäistä mentorit silloin 18-vuotiaana. Ja sitten kun mä muutin sinne Tampereelle ja sieltä Helsinkiin ja mä perustin niin uuden bisneksen. Uuden Me perustettiin silloin Rinkisen Tuomaksen kanssa tämmöinen firma kuin Promostore. Ja Promostore oli oikeastaan ensimmäinen yhtiö Suomessa, mikä vei työvaatemyynnin nettiin. Ja se oli, se oli, tavallaan startuppi, mutta me pelattiin omalla rahalla. <hanko> Eli me toimittiin niin kuin startuppi, mutta me pistettiin kaikki omat rahat siihen kiinni ja taattiin pankinlainat omalla nimellä, Finver-lainat omalla nimellä, annettiin Tuomuksen Fajalta rahaa omalla nimellä. Ja, niin kuin, ää, ja, ja, tavallaan se oli se bisnes, minkä mä sitten aloitin Helsingissä, kun olin muuttanut tänne. Ja tota, No jutut ei mennyt sit nappiin, ja niinku, tuli aika raju kyykky, ja se kyykky oli sit niinku niin raju, mitä siitä seurasi, että kaikki, mitä olin aiemmin saanut rakennettua ja tehtyä, niin sit meni, niinku, sit meni ihan kaikki. Ja sieltä tuli ihan järkyttävä kasa velkaa henkilökohtaiselle nimelle. Ää, ja tota, silloin oltiin kyllä niinku sellaisen montun pohjassa. Et mä muistan ne ajatukset, kun hiipi se ajatus mieleen, et mä en ole varma, pystynkö mä nousemaan täältä enää. Ja Jari Sarasvu on sanonut on jossakin, ja se resonoi mulle, ja mä, niinku, mulla oli sama ajatus. Mä ymmärrän ihmisiä, ketkä tekee itsemurhan. Mä ymmärrän sen ajatuksen siellä taustalla, että kun maailma on vaan niin synkkä, ja sä et vaan niinku, usko siihen, että täältä enää millään tavalla noustaan. Niin mä ymmärrän, miksi ihmiset, niinku, mikä se ajatus siellä taustalla on. Ja mä olin siinä. Et oli niin, kuin niin, paha olla, niin järkyt, jos olisin mennytkin lääkärin, niin olisin kyllä varmaan saanut kaikki mahdolliset diagnoosit niin kuin kaikesta mahdollisesta. Mm -hmm. äh, ja se oli, se oli niin kuin superrankkaa. Ja sitten kun se meidän promostorefirma firma niin kuin lähti alaspäin, niin mikä muutti mun jollain tavalla niin elämän, tai pääsin kiinni sen henkilökohtaisen kasvuun, niin Pop äh, Proctor, tämmöinen legendaarinen jenkkivalmentaja, tuli Suomeen sille vetämään tämmöisen seminaarin. Ja mulle ja Tuomakselle tarvittiin lippu sinne seminaariin. Ei meillä olisi ollut varmaan varaa ostaa sitä. Meillä mm -hmm. tarvittiin lippu. tässä olla Koppelomaa Ilkka vielä, joka tarjosi sen lippu, että tänne. Mä menin sinne ja Proktorin sanat vaan resonoi. Mä olin silleen, että et, et, miksi mä oon unohtanut tämän, mistä se puhuu? Mä oon ollut kiinni henkilökohtaisessa kasvussa, kehittänyt itteen. Mitä hittoa on tapahtunut tässä välissä? Ja mä sitten ole tippunut irti, mutta jollain tavalla niinku, jotain oli kadonnut. Ja tota, sit viimeisillä rahoilla maksettiin vielä firman kassasta. Mä sanoin silloin Tuomakselle, että kun Proctori myy jotain kolmen kuukauden valmennusohjelmaa, mikä se oli just pilotoinut. Mm -hmm. Ei mulla sinne ollut rahaa eikä, eikä Tuomaksellakaan, mutta promostorin kassassa oli ne viimeiset pennit. Ja mä sanoin Tuomakselle, että sopiiko, että mä ostan ton lipun tuohon, että oikeasti mä tarvin. Tuohon. Tuomas olet anna mennä. Ja mä ostin Proctorilta kolmen kuukauden tämmöisen valmennusohjelman, missä tuli ihan sikana niin äänitteitä, proktoren kanssa puhelu kerran viikko. se oli tosi kova juttu ja kaiken maailman tehtävä siellä ympärillä. Ja mä asuin silloin tuossa Malminkadulla ihan tässä Kampi ytimessä, 22-neliöinen mm. stadin missä ei itse ollut suihkua, mikä on tosi outoa. Ja mä muistan, kun mä olin niin masennuspäissä, niin kuin voi ihminen olla. Tehdäänkö niin, kuin niin ranteet auki, niin paha olla. Ja proktori soi korvanapessa ja mä kävelin sitä Äh, hietsun rantaa pitki. Joka päivä potkin kiviä siellä, kirosin elämääni ja tota, <coughs> kuuntelin proktoria. Ja samalla niin pikkuhiljaa palasi, loksahteli paikalle. Ja mä muistan vielä, mä kuuntelin pop ja sitten mä kuuntelin semmoista biisiä, koska silloin kun on huono olla, niin silloinhan pitää ruoskia vielä itteensä, että pääsisikö vielä vähän Totta <tos> <tos> Mä kuuntelin semmoista biisiä, kuin tämä salmiakki piistää, mikä tämä on? Sinä tarvitset vain salmiakkia, minä olin Hölmöpistin pelin koko elämän. Ja sitten siinä jotenkin lauletaan, että konkurssin koin, en enää jaksaa. Joku, joku Ja sitä mä kuuntelin siellä, kun mä kävelin niitä rantoja pitkin, niin kuin, äö, itkin siellä ja sitten seuraavaksi proktorikorville. Ja, ja tää tämä kolme kuukautta, jotain napsahteli täällä ja sitten se montun pohja löytyi. Oli semmoinen, että ei pääse enää syvemmälle, että nyt sattuu tarpeeksi. Ja sitten tuli joku, että fuck it, nyt tämä muuttuu. Ja sitten se muuttui. Sitten käytiin tekemään muita bisneksiä ja niin kuin tässä sitä nyt ollaan, mutta se oli aivan järkyttävä se montun pohja. Se oli niin kuin elämäni rankinta-aika. Hieno tarina. En mä itse asiassa tiennyt, tiennyt, tätä. Joo. Vaikka onkin, onkin kuulu jonkinlaista herrasta. Öö, eli kolmessa kuukaudessa sait rakennettua siitä pohjalta itse silleen, että taas elämä, elämä näyttää paremmalta, että kävitsemissä missään terapiassa tai missään Ei, en. Ihan vaan puhtaasti omissa ajatuksissa. Siis omissa ajatuksissa, ja, ja sit kato, kun on yrittäjä, ja hommat menee vihkoon, niin sähän tiput kaiken tukiverkoston ulkopuolelle. Mm. Niin Olisin varmaan jonkun kunnallisen kautta jollain tavalla päässyt ehkä terapiaan. Ehkä. Mm. Tämä oli, olisinkin varmaan. Mutta se oli jotenkin, se oli jotenkin niin rajua, että mä en itse asiassa nyt hauska, kun sä nostat tän esille, koska mä en niin osannut ajatella, että mun ehkä pitäisi mennä terapiaan. E Ei <rätit> <rätit> <rät> jonkun pitänyt sanoa, että hei, vois mennä jonkun kanssa puhumaan. Mutta toisaalta myös se, että, että jotenkin se, että tämä ehkä resonoi sulla myös, niin mä huomaan, että kun tämmöistä jutusta puhuu, niin se ihminen, kenen kanssa puhuu, niin siinä pitää olla jollain tavalla semmoista, mun koha, mä ainakin haluan, että on jotain syvyyttä ja semmoista kontaktipintaa siitä, mistä puhuu. Ja sen takia, ne on yleensä muut ehkä yrittäjät, jotka on syvällä henkilökohtaisessa kasvussa, ketkä sit pystyy auttamaan. Mä koen sen niin. Mm. Sulla ei silloin ollut mitään sellaista tai laajempaa yrittäjäverkostoa siinä ympärillä sitten? Paitsi äh, se yhtiökumppani. Joo, oli tullut ja oli niin kuin paljon yrittäjä, yrittäjäystäviä kanssa. Ja tota, ää, mutta ei, aika harva oli ehkä kokenut samanlaisen montun. Et niin mm. kun et totta kai oli semmoisia frendejä ja muita yrittäjiä, mitkä, että hei, kyllä tästä lähtee, ja niinku, kenen kanssa pystyy juttelemaan, mutta semmoisia, ketkä olisi kokenut samanlaisen montun, niin niitä ei ihan hirveästi sit niinku ollut. Ja sitten se oli jotenkin älytön se tilanne, että sitten startattiin uusi bisnes, lähti tekemään suoramyyntiä, ja tota, niinku me saatiin se tavallaan breikkaamaan, ja mä pääsin nostamaan aika nopeasti jotain viittä kuutta tonnia kuukaudessa, että me pystyi niinku taas hengittämään. Mutta ongelma oli siinä, että se tavallaan kun kaikki tuli taattu omalla nimellä, ja kun se rytiina alkoi, niin henkilökohtaiset kulut oli joku 5-6 tonnia kuussa, pelkät niinku lyhennykset. Mm -hmm. Ja sit muut katto silleen, että hei, et saat, nythän tuo homma lähtee lentoon, ja sä oot niinku silleen, että mä en pysty hengittämään, niinku. <laughs> Kaikki menee mitä tulee. Joo, että se niinku, että et silloin rytiis kyllä oikein huolella. <laughs> Jakson tarjoaa Puhdistamo, joka on kanavan pitkäaikaisin tukija. Puhdistamo on Suomen ensimmäinen superfood-brändi, joka on perustettu 2009 ja Puhdistamo on aina perustamisesta alkaen tunnettu intohimoisesta ja tinkimättömästä suhtautumisesta laatuun. Te on käyttänyt Puhdistamon tuotteita viimeisten vuosien aikana päivit täin, on saanut myös usein kysymyksiä, että onko puhdistamon tuotteet luotettavia ja laadukkaita, kannattaako niitä hankkia. Pystyn käsisydämellä sanomaan, että ehdottomasti kannattaa puhdistamon tuotteet varmasti Suomen laadukkaimpia. Voidaan puhua jopa maailman tasolla. Monet tuotteista on käynyt vuosien mittaisia kehityskaaria, että on löydetty ne kaikkein parhaimmat lähteet, kaikkein laadukkaimmat menetelmät ja kaikkein kestävimmät ratkaisut. Puhdistamon tuotteiden laadusta, läpinäkyvyydestä ja eettisyydestä kertoo myös se, että jokainen tuoteerä tarkistetaan puolueettomassa laboratoriossa. Ja sitä kautta pystytään tarkistamaan kaikkien tuotteiden laatu, eikä todellakaan myydä mitään, mitä pakkauksissa ei ole. Itse käytän puhdistamon tuotteista muun muassa päivittäin D-vitamiinia, sink omega kolmosia ja käytän myös extra neitsyt oliiviöljyä ihan päivittäin sekä kookosöljyä, siinäpä oikeastaan se päivittäinen arsenaali mitä puhdistamolta käytän. Tietysti löytyy myös puhdistamolta paljon muitakin tuotteita mitä käytän, esimerkiksi hätävarana energiajuomia on useampaakin eri makua, lempimaku on persikka. Mutta suosittelen, että käy tutustumassa Puhdistamon sivustoon. Tuotteita löytyy todella paljon. Kaikki on viimeisintä laatua, eikä missään ole todellakaan tingitty. Koodilla AR15 saat 15 prosentin alennuksen kaikista Puhdistamon tuotteista. Osoitteessa puhdistamo.fi koodilla AR15 kaikista puhdistamon tuotteista 15 prosentin alennus. Jaksaa sponsoroi MyProtein, jonka tuotteita on käyttänyt yli viiden vuoden ajan jo päivittäin. Kerro mitä tuotteita erityisesti ja minkä takia. MyProtein on tosiaan Euroopan johtava lisäravinnebrändi, joka on perustettu vuonna 2004 ja tällä hetkellä toimii yli 70 maassa hyvin luotettava brändi ja itse käytän MyProteinilta erityisesti lisäravinteista kreatiinia, joka onkin maailman tutkituin lisäravinne ja ehdottomasti vaikuttaa suorituskykyyn positiivisessa valossa. Tästä on myös kirjoittanut pitkän artikkelin. Toinen lisäravinne, mitä käytän, on glutamiini. Vaikuttaa muun muassa lihaskasvuun sekä palautumiseen. Ja tätäkin käytän päivittäin. Sekä kreatiinia että glutamiinia käytän noin 5 grammaa joka päivä treenin ympärillä, yleensä siinä treenijuoman. Seassa. Ja kolmas lisäravinne, jota käytän viikoittain, on maltodextriini, jota juon treenin aikana. Maltodextriini on käytännössä sokeria ja imeytyy todella nopeasti ja huomaa suoraan suorituskyvyssä sen, kun nappaa 50 grammaa esimerkiksi treenin aikana sitä pystyy sarjapainoissa näkemään energiatasoissa ja miksei vaikka aerobisen treenin yhteydessä, mutta henkilökohtaisesti käytän salitreeneissä näitä. Tässä siis top kolme lisäravinteet, mitä käytän MyProteinilta ja kaikki maustamattomia. Kaikissa ainoastaan yksi ainesosa, ei mitään ylimääräistä ja siitä erityisesti itse tykkään lisäravinteissa, että etsii sen kaikkein puhtaimman raaka-aineen käsi ja käyttää sitä, niin tietää tasan tarkkaan, mitä sinne krappaan menee. Ja totta kai pitää nostaa MyProteinilta esiin laaja vaatevalikoima. Tälläkin hetkellä on MyProteinin paita päällä ihan tällainen plain musta, hyvin minimalistinen pieni logo löytyy vaan paidanhelmasta, joka ei monelle silmää paista. Ja tykkään tosi paljon MyProteinin vaatteista, on edullisia ja kaikkeen lähtöön sekä urheiluun että vapaa-ajalle. Itse käytän 247 MyProteinin vaatteita. Koodilla AROMP saat 35 prosentin alennuksen kaikista MyProteinin tuotteista. Se on todella suuri alennus. Eli koodilla Aaro MP 35 pois kaikista MyProteinin tuotteista. siirrytään vähän eteenpäin tässä sun yrittää Mä rakastan näitä yrittäjätarinoita, varsinkin kun tässä ja. on nyt kontrastia, että ollaan oikeasti käytössä siellä alhaalla, eikä sullakaan ole esimerkiksi semmoista tilannetta, että olisi ollut joku kultalusikka, mitä, millä sitä olisi ammennettu sitä yrittäjähenkeä suhun, vaan se on jostain sisäisesti tullut. Onko sulla suvussa yrittäjiä esimerkiksi? Vai? Ää, pien... No mun peli on ollut niin kuin... Tai on oikeastaan ollut pienyrittäjä, mutta no. niin kuin ei, ei ehkä semmoista henkilökohtaisen kasvun kulmaa ja muuta. Proidilta niin mm. on kyllä tullut joku semmoinen joku niinku ajatus, että töitä pitää tehdä ja niinku jotenkin yrittää, mutta ei, ei mulla ollut kyllä semmoisia niinku esimerkkejä. Oliko se minkä verran ikäeroa? Proidi on 15 vuotta vanhempi. Okei, okay, niin just näin. <laughs> no se tuo sitten kyllä ja. On ihan näkemystä siihen, ja, ja, että ja ei ja ole ja joku vuoden ne. vanhempi. Joo, just näin. Just <laughs> Okei, okay, no... Me voitaisiin itse asiassa mainitsit tuon suoramyynnin, niin mua kiinnostaa tosi, tosi paljon niin se alana ja onkin paljon tullut perehdyttyä siihen, niin miten sä siihen päädyit? Vahingossa, <laughs> eli se oli se, se oli se, mun, se, oli se mun pelastus silloin 18-vuotiaana. Se lähti siitä, että mä olin siis siellä ravintolakoulussa ja se on itse ollut pakko olla työharjoittelu, koska mä olin vielä koulussa jo. Ja sitten Valtteri tuli kouluun yksi päivä mun koulukaveri ja kysyi multa, että Henri, tiedätkö mitä on verkostomarkkinointi? Mulla ei mitään hajua. Ja sitten se sanoit, että Savonlinna on ne rantautumassa verkostomarkkinointiyhtiö, haluatko sä tienata rahaa? mulla on todellakin, kiitos, että ajattelit minua, mitä me tehdään. <laughs> ja, ja, ja tota, sitten Valtteri pyysi mut, että niinku, hei, tuu illalla meille, että sinun on tulossa tämmöinen ekspertti, näyttämään se idea. Ja mä olin selvä, ja mä menin sinne, ja ekspertti näytti ideaa. mutta olin, tää on, tää on tosi mielenkiintoinen. Ja mulla syntyi siitä jotenkin, että ehkä tämä on mun mahdollisuus, kun mulla oli pyörinyt se, minun on pakko olla yrittäjä. se ajatus oli niinku tämä on huono plääni, ja sitten se tuli siihen. Ja sitten mä olin, okei, että tämä tehdään. Ja mä tutkin sitä hetken aikaa, ja sit se oli vielä hauska, hauska tota, mä sit Tutkin sitä joku kaksi-kolme kuukautta, en tiedä edes mitä mä tutkin, mutta mä vaan tutkin. <tum> <tum> ja tota, sukelsi jossain internetissä ja apua, mitä matskua sieltä sitten löytyi, mutta kumminkin. Ja sitten mä päätin, että okei, okay, mä hitto vielä? Mä soitin sille Valterille niin puhelun, että hei Valteri, että mä oon messissä, että nyt rakennetaan imperiumi, miten aloitetaan. Ja <tum> Valteri vastaa mulle, tääkin on tosi tarina. Valteri vastaa mulle, että kuule Henkka, mä oon vähän miettinyt. No hyvä, mitä sä oot miettinyt? no mä en olekaan mukana siinä bisneksessä. No, no mitä helvettiä. Ja sitten mä kysyn, siltä, no miten se ekspertti, joka näytti sen idean, että voinko mä soittaa sille, että mä haluan tehdä tämän. Ne sanoo, että sen kanssa me ollaan just vähän mietitty. Mä no, okei, okay, niin mitä helvettiä. Se sanoin näin, että mä ajattelin, että mä rakennetaan eka semmoinen myyntitiimi, ja jos me saadaan semmoinen myyntitiimi kasaan, niin sitten me ollaan mukana. Ja sä oot nyt ainut, joka on lähdössä mukaan. Että ei me ollakaan tässä mukana. Mitä helvettiä mulla ei käynyt mielessäkään, että mä en sitä lähtisi tekemään. Ja sitten mä kysyin, että no kelle mä soitan? Ja ne sanoivat, että no, yksi tuikan Mikko kuulema tekee tätä Savonlinnassa, että soita sille. Mä soitin Mikolle, että Ranta päivää, että käydään tekemään vähän bisnestä. Ja, että, ja siinä firmassa oli semmoinen, piti ostaa joku aloituspaketti missä oli se firman tai niitä tuotteita, olisiko se oli joku 700 euroa tai tämmöistä. Mä, mä, en ollut ikinä nähnyt Mikkoa ja sovittiin tapaaminen Savonlinna seurahuoneen eteen. Silloin olisin kyseisen firman kaulanauho tässä. Mä sen tunn siitä, mä annan sille käteen 7 oh, ja sanoin, että okei, okay, pistää homma käyntiin. Ja mä kysyin, mitäs nyt tehdään? Ja mut valmennettiin niin, että Mikko sanoi, että nyt rupeat soittelemaan ihmisille ja sopimaan tapaamisen. Ja mulle, että ai ai sir, <laughs> sovin ekat tapaamiset, missä oli idea, että esitellään ne tuotteet ja niinku mallia. Se oli Pilviä Joni, kelle mä soitin, ja seuraavana päivänä he tuli sit niinku tapaamiseen. Ja mä oon siellä Savonlinnan seurahuoneella, ja Mikko enää missä? Tätä kolmatta tyyppiä, kenen piti mua käydä auttamaan. Ja mä soitan Mikolle, missä helvetissä olet. Että, että, että hei, että, mä oon Palaveri, ja Mikko vastaa siellä, että mulla on ihan törkeä krapuilla. Mulla tuli just suihkusta ja oksentamasta, mä en pysty tulemaan. Me oli nuoria jätkiä, ja Mikko on lähtenyt vähän vauhti päälle, Mä sit siinä olin niinku siinä tapaamisessa tiedäks niinku hieroon naamaan, että ei hitto. Ja sit mä sanoin pilville ja Jonille, että joo Mikko nyt ei valitettavasti pääse, mutta mä näytän teille sen niinku idea. Ja mä ymmärtän, niinku, sit mä näytin miten mä sen ajattelin ja tota, pilvi ja Joni sanoi, että pitää vähän miettiä. Ja sit meni joku pari viikkoa ja pilvi ja Joni soitti mulle päin, että hei, me ollaan, niinku, me ollaan kans mukana. Mä sanoin, miksi ihmeessä? ja <laughs> <laughs> tota, sanoi, että no, mä nyt huomattelin, että sit tosta ei ehkä ihan kaikkea ymmärrä, mutta niinku, Kyllä kyllähän siinä järki oli ja innoista. oot aika Tähän pitää menetettä että niinku että, niin kuin, että kokeilla. Ja siitä se niinku lähti. Ja mun suhde ää, suoramyyntiin ja varsinkin verkostomarkkinointiin on viharakkaussuhde. Mä vihaan verkostomarkkinointia. Samalla mä tykkään siitä. Ja mä oon ja mä niin vahingossa mennyt semmoiseen asemaan ehkä, että mä oon niin Mä ymmärrän suoramyynnistä siis todella paljon, ja mä ymmärrän varsinkin siitä juridisesta puolesta, miten firmat pitää olla rakennettu. Mm. Ja, ja niin kun, niitä firmoja ei ole hirveän montaa, mitkä on rakennettu niin kun suoramyynnin kuuluisi toimia. Ja syy, miksi mä puhun nyt tavallaan suoramyynnistä enkä verkostomarkkinoinnista, on se, että verkostomarkkinointiyritykset on enemmän tämmöisiä ehkä käyttäjäklubimaisia, eli niissä on monesti idea se, että rekrytoi kaksi, jotka rekrytoi kaksi, jotka rekrytoi kaksi, rakennetaan tiimi, mm. ja sitten se business on siinä, että se tiimi tilaa itselleen tuotteita, tai maksaa jotakin kuukausimaksua tai jäsenmaksua tai tämmöistä, ja jos ne tilaa tuotteita, niin sitten niiden idea on siinä, että ne ne tuotteet loppukäyttäjälle. Mutta kun tässä on ongelmana se, että sille on merkitystä. Raha on liikkunut jo siinä vaiheessa, kun tiimi on tilannut tuotteet, jolloin me voidaan kysyä, että onko tämä niin kuin, onko tämä oikeasti suoramyynti, ja mistä se raha tulee, koska suoramyynnissä liikevaihdosta yli 50 prosenttia pitää tulla aidoista asiakassuhteista, mitkä ei ole mukana siinä tavallaan tiimissä ja organisaatiossa. Ja tämän takia mulla on viha-rakkaussuhde, koska on hyviä, hienosti toimivia suoramyyntiyhtiöitä, jotka tekee oikeasti asiat hyvin, ja sitten on valtavasti semmoisia firmoja, minkä ei pitäisi olla markkinoilla, mutta ne mm. vaan on. <laughs> niin mä tiedostan itse sen, että mitä seurannut tota skeneä jonkin verran, niin pitää kuulua kaikkeen suoramyyntiliittoon ja näin poispäin, mihin ei ole helppo, helppo päästä ilmeisesti. Miten sä depunkkaisit nämä ihmisten skenemäiset ajattelutavat näihin, näihin no ton, kahteen no liittyen? Niin jos, jos ei tiedä suoramyyntilasta mitään, niin se on niin kun tosi vaikea, Et koska mm. kaikki firmathan maalaa hienon kuvan mm. ja kertoo kauniin tarinan Totta ja kai. näyttää hyvät tuotteet. Ää, ja jos ei ymmärrä sitä juridiikkaa, niin miten hitto se niin kun et mit, miten sä niin katsot sitä läpi. Ää, mitä makatoon ja mulle tulee paljon puheluita, varsinkin jos Suomeen on rantautumassa jotakin uusia suoramyyntiyhtiöitä, niin mua monesti pyydetään tsekkaamaan sitä juridiikkaa. Että hei, voitko katsoa tämän proviisio ja vähän niin katsoa, avata konepellin, että miltä tämä firma näyttää. Mutta ehkä numero ykkösnä pitää olla se, että liikevaihdon pitää tulla asiakkaista. Eli myyntitiimin rakentaminen on ihan ok, mutta ei saa olla pääkallorahoja. Eli se, että jos mä rekrytoin sut nyt, mun bisnekseen mukaan, ja mulle maksetaan provisiota siitä, että mä rekrytoin sut, niin se on laitonta. Koska, ja, ja, ja se pointti siinä on se, että ää, silloin voidaan helposti kyseenalaistaa, että mikä tässä on bisnes, onko bisnestiimin rakentamisessa, jos mulle maksetaan pääkalloja rahoja siitä, että mä rekrytoin muita ihmisiä, mm -hmm. eli mä tienaan siitä komissiota, mm -hmm. niin mikä on silloin se niin kun lopullinen idea tässä, onko lopullinen idea, olla tuotteen jakelukanava viedä joku hieno tuote markkinoille, mikä on myynnin idea, vai onko idea siinä, että kerätään rahaa ja rekrytoidaan helvetisti ihmisiä? Tämä on niin kuin ensimmäinen. Et, et, et rekrytoinnista ei saa maksaa, ja rahaa pitää tulla aidoista asiakassuhteista, eli siitä, että asiakkaat maksavat laskunsa jostain tuotteesta palvelusta, ja sitten niiden asiakkaiden, niin, tämä on kinkkinen, niin asiakkaiden pitää olla aitoja asiakkaita, eli se ei voi mennä niin, että Asiakkaat on mukana siinä organisaatiossa. Ja tämä on se, mistä esimerkiksi moni vanha suoramyyntiyhtiö, ää, niin ne on ongelmissa, koska ne firmoja, mitkä on perustettu siis joskus 60-luvulla ja sen jälkeen, niin monen niin proviisio on rakennettu niin, että vaikka sä olet asiakas, niin sulla on paikka siellä organisaatiossa. Ja Eli sulla, ja on se edusti, niin, että sulla on se edustajapaikka jolloin on niin kuin tosi vaikea aidosti tarkentaa, mistä se raha tulee. Eli tuleeko nyt se tiimin sisäistä käytöstä vai aidoista ulkopuolista asiakkaista. Mm. Nämä on niin kuin ehkä jutut, mitä mä katsoisin siis ihan ensimmäisenä. Ja sitten vähän semmoista, niin sa samalla tavalla mä tutkin firmoja, mitä mä tutkin ihan mitä muitakin firmoja, että jos siitä firmasta vähän näkee niiden numeroita, että okei, miltä niiden numerot näyttää, paljon niiden katteet on tuotteissa eli onko ne tuotteet ylihinnoiteltuja, paljon ne maksaa provisioa, liikevaihtoa sidottuna, paljon jää viivan alle, paljon ne maksaa ehkä tuotteista, palveluista tai tuotteiden rakentamista, niin kuin mä katsoin se, mitä tahansa muuta bisnestä, että onko se bisnes järkevästi rakennettu. Oli mun noin vastaus tiivistä. Mistä raha tulee? Numero ykkösenä, pitää tulla aidoista asiakkaista, rekrytoinnista ei saa maksaa. Tämä on, niinku, on, se ylivoimasti tärkein. Ää, ja sitten mä katsoisin sitä firmaa. Näitä näit kahta, että miltä se niinku firma vaikuttaa. Mm. Tuo on alana tosi sellainen varmasti haastava olla mukana siinä mielessä, että varmasti tulee sitä epäilystä koko aika, jos varsinkin ottaa uusia ihmisiä yhteyttä ja sitten tulee se, tulee se syytös heti sieltä, kun oletetaan jotain, mistä mm. ei välttämättä tiedetä. Vähän niin kuin kryptomaailmassa, että Jaa. tämä on ihan pelkkää Jaa. huijausta, Jaa. ihan kaikki Jaa. valuutat on ja Jaa. rikollinen raha liikkuu ja näin Jaa. poispäin. Just et sä niin kuin pääse siitä läpi, Jaa. <laughs> ellei ole silleen, no tutustu vuosi ja katsotaan Jaa. sitten uudestaan. Ja sitten on katsonut, niin että tässä on myös se, että millainen se tiimi on siellä taustalla, että jos uusi ihminen hyppää rakentamaan taas suora suora niin onko siellä oikeasti, valmennetaanko oikeastaan jengiä? Että sitten on niinku tämmöisiä vanhan koulukunnan ää, malleja, missä idea on se, että nyt vaan sovitaan aivan heille tapaamisia. Ja sitten ihmisiä pahimmillaan opetetaan siihen, että älä kerro sille mitään. Sovit vaan tapaamisia, et kerro mitään. Ja sitten saa tämmöisiä tosi hämäräjä puheluja, että moi mitä kuuluu, mulla on yksi juttu, mikä juttu no hei, voidaanko mennä kahville, että mä haluaisin näyttää sulle tämmöisen jutun. Okei. Okay. Ja sitten tyyppi tulee kahville, että mitä hittoa tässä tapahtuu. Ja pahimmillaan se on joku toinen tyyppi, vielä pahimmillaan puku päällä, avaa jonkun tiedäks kansian meillä olisi tällainen bisnes. Niin vaikka se olisi hyvä bisnes ja vaikka se olisi niinku hieno yhtiö, mutta se fiilis, mikä tästä tulee, niin se on semmoinen, että ei umanko. mua niinku huijata. Että nämä yrittää viedä mun rahat, nämä yrittää pakkomyydellä jotain. Ja ne toimintamallit siellä taustalla, niin nehän luo sit sitä mielikuvaa. Todellakin. Oletko se kuinka monessa ollut itse mukana eri yrityksessä? No se eka, minkä mä silloin niin starttasin, niin sehän oli, en mä tiennyt mistään mitään muuta kuin idea, ja se mm -hmm. nyt ei sitten niin mihinkään lentoon lähtenyt. Siinä vähän kokeiltiin. Ää, ja tota, sitten se, mitä mä niin ihan tosissani läksin tekemään, oli tämmöinen firma kuin Natures of Scandinavian. Tämmöinen ruotsalainen firma. Heillä oli... Ihan sairaan hyvät tuotteet, siis varatuotteita, superlaadukkaita, ihan laidasta laitaa, mutta haaste siinä yhtiössä oli se, että ää, asiakaspysyvyys oli tosi heikko, eli se oli myös tämmöinen niin vanhan koulukunnan suoramyyntiyhtiö, missä logistiikka, eli tuotteiden lähetys toimii edustajien kautta, ja sitten kun se toimii edustajien kautta, niin sitä kautta se asiakaspysyvyys on aika heikko. Mm. Ja mä siitä sitten hät tienasin se joku tonni, tonni 500 kuukaudessa ja tein niitä vaarimikohommia samalla ja niin kuin, mut pääsin mm. maistamaan yrittäjyyttä. Ja tota, sitten ää, mä olin mukana tuomassa yhtä suoramyyntiyhtiöä Suomeen, mikä oli, se näytti tosi hyvältä, se oli jenkkifirma, mutta ei ollut mulla kilometrejä vielä tarpeeksi taustalla. Mä luulin, että mä osaan katsoa kaikki jo. Ja tästä nyt on aikaa sitten joku 16 vuotta tai jotain tällaista. Ja tota, tosi makeasti brändätty yhtiö, ne teki niinku ulkopuolista promoa, rakenti brändiä, niinku tosi hieno firma, ja ne, toi, ne myi energiajuomia. Mm. Ja tota, tää oli sitä aikaa, kun Red Bullit ja Patterit ja kaikki tämmöistä breikkasi niinku tosi isosti, ja heidän idea oli siinä, että ne teki terveellisen energiajuoman. Ja se näytti hyvältä, se tuote oli sika hyvä. Me lähdettiin sitä rakentamaan, ja tota, sama miina. Ei, niinku, ei, asiakkaat ei saanut mitenkään kestämään, ja sit mä tajusin itse sen mahottomuuden, niinku, että miten sä rakennat tiedäks niin kun ison asiakasmassa niin, että ne tilaa lavalle energiajuomaa joka kuussa. Et, et, et niin kuin mitenkään. Et hmm. Se ei riitä, että on hyvä tuote. Ja, ja tääkin on niin suora myynnissä. Et, et se ei riitä, että on hyvä tuote. Niin kuin missä kaikissa on bisneksessä, niin se ei ole vaan tarpeeksi, että sulla on hyvä tuote. Se on vain yksi osa sitä kakkua. Ja se oli taas sellainen oppikoulu, missä niin okei, okay, nämä jutut pitää olla kunnossa. Sitten 2000 12, 2011 silloin, kun promostori samalla kun se niin kuin kyykkäs näin, ja mä olin siellä rannoilla, kuuntelin pop Rocktoria, niin silloin mä oikeastaan löysin niin taas suoran myynnin, ja sillä tiellä ollaan edelleen. Hmm. Aivan mahtavaa. No, äh. Ei mennä ehkä sen syvemmälle tuosta, koska mä tiedän, että oot ollut aikaisemmassakin podcastissa, missä suoraan paneudutte just näihin ja, asioihin, just niin pistetään linkkiä tuohon alas aiheesta vähän laajemmin siellä, niin ja. Ja me jatketaan tällä puolella ja. vähän eteenpäin. Mä haluaisin ehkä hypätä yhden vaiheen yli tässä, nyt kun ollaan puhuttu niin kuin, tavoitteista ja vähän sellaisesta niin kuin, elämän suunnasta. Mä tiedän, että teillä on Andrein kanssa ja. sellainen se, seitsemän toimintamallia, Andreikin on ollut podcast, heitetään linkki, linkki alas, niin Mistä tämä seitsemän toimintamallia kertoo? Mä vähän luulen, että se johonkin näihin, näihin vastaaviin asioihin liittyy jossain määrin. Joo, no se on nimensä mukaisesti seitsemän toimintamallia onnistumiseen. Eli käydään onnistumisen psykologiaa läpi ja, ää, ja mitkä on niitä juttuja niin kuin onnistumisessa ää, ja se, että pääsee niihin tavoitteisiin. Se pointti on siinä, että tosi monella ihmisellä on tavoitteita. Mutta kun se juttu ei ole niissä tavoitteissa, vaan se juttu on niissä toimintamalleissa siellä tavoitteiden taustalla. Että mitä pitää oikeasti tehdä, että niihin ylöskirjoitettuihin tai tavoitteisiin niin päästään. Ja tota, mulla Anren kanssa, niin kun, siis ollaan tosi hyviä ystäviä ja jupautun näistä jutuista niin tos, to, tosi useasti. Ja sitten tota... Mulla on ollut ajatus, että mä haluaisin joskus rakentaa tästä niin kuin valmennuksen. Äh, Andreille on tarjottu erilaisia verkkovalmennusdiilejä, verkko, verkko niin valmennusdiileja, mutta ne ei ole hänellä sitten ikinä resonoinut. Sitten meillä on tämmöinen poikakerho, minä, Andre ja Siva. Ja me oltiin yks, yksiltä syömässä ja puhu niin heiteltiin näitä ideoita. Ja tota, niin sitten Andre soitti seuraavana päivänä, että hei, mä haluan tehdä nyt sen valmennuksen. Mä haluan tässä sun, sun, kanssa, että messissä. Ja mä olin, no hito, todellakin. ja, ja sitten, koska yksi sääntö onnistumisessa on se, että silloin kun idea syntyy, niin pitää toimia heti. Niin tota, mä sanon Andreille, että tämä että ei, että ei nyt jää puhumisen asteelle, niin tota, päätetään heti päivä, milloin me tehdään jotain. Ja sitten Andre sanoi, että mulla on vielä parempi idea, me tarvitaan hyvä positiivinen ympäristö. Lennetään Espanjaan, varataan ihan törkynen villa viikoksi, ja kuvataan siellä se. Loistava idea, varaa lentoliput heti. Sen puhelun jälkeen Andre varas varasiko se lentoliput vai varaisi, se villan heti. Että me saatiin se, että okei, okay, tässä on deadline, meillä on lennot, villa varattu. Niin kuin meidän pitää tietää, mitä me siellä vedetään. Ja sitten tota, niin meidän yhteisten keskusteluiden ja tutkimustyön taustalta, niin me löydettiin seitsemän, seitsemän tavallaan semmoista tärkeää pointtia, mitkä pitää vaan olla kondiksessa, että me päästään niihin meidän tavoitteisiin. Ja, ja nämä on, on ihan se, teidän on... Omia, omia pointteja. Uh... Varmasti jostain hän on tullut. Tuskin me niin ollaan kaikkea keksitty. Ää, Mut keksitte itse lähinnä se järjestyksiä, joita Joo, ja ne, oli, ne on kyllä niin kuin omia pointteja. Että mitään ei ole kopioitu tavallaan yhtään mistään, vaan se on, ne molemmat pohjautuu meidän omaan elämään, kun me keskusteltiin paljon, että hei, et kun me miettii juttuja, mitä me ollaan vaikka onnistut tekemään, että mikä tässä on ollut niin kuin oleellista. Ja me löydettiin niitä seitsemät. Nämä on niin kuin seitsemän oleellisinta. Että jos nämä asiat tekee, niin tämä lopputulos on hyvin todennäköisesti se, että tavoite toteutuu. Mm. Ja se on ollut tosi makea, sitten on tullut ihan sikana palautetta. Öö, ja se mikä on ollut niin hieno nähdä, niin aika paljon tämmöisiä tyyppejä, mitkä on aika makeassa virassa, johtavissa tehtävissä firmoissa, ja se on mennyt sitten se valmennus heidän silmille, ja sieltä on tullut puheluita, että hei, että on niin kova setti, että, että me halutaan tämä vaikka meidän niinku johtoryhmälle tai meidän tiimille tai näille, että niin, et vitsi jos nämä jutut jengi tekisi näiden mukaan, niin elämä olisi niin kuin helpompaa. Niin. Aha, no nyt mun pitää alkaa sitten lypsämään tässä, <laughs> että <laughs> <laughs> paljonko uskallat kertoa siitä seitsemästä toimintamallista, voitko kertoa ne kaikki vai spoilatko vaan yhden vai mistä me aloitamme? No siis ihan <laughs> <ja, ja, hä> anna tulla vaan. <laughs> <hä> tota, ä, kaikki kaikki niin kun linkittyy toisiinsa, että me lähdetäänkin siitä, että se ensimmäinen toimintamalli numero ykkönen on tämmöinen ymmärrys, tämmöistä miksi versus miten mallista, ja tarkoittaa sitä, että 90 prosenttia kaikesta tekemisestä on sitä, että miksi me sitä tehdään, ei miten sitä tehdään, ja tämä on varmaan kaikille tuttu, ketkä niin on yhtään itse kehittämisen kanssa. Pyöränyt kaikki puhuu siitä, että se miksi on tärkeä, miksi on tärkeä, hmm. mutta me mennään siihen vähän syvemmälle, että miksi se on näin, eli miksi se miksi on tärkeä, ja miten se vaikuttaa meidän aivoihin, ja sitten siinä vähän jo niin kuin, Avataan myös tavallaan, että miten meidän aivot toimii ja miten niin tieteen vinkkelistä meidän aivoissa tapahtuu, kun me vaikka mietitään tavoitteita. Ja me avataan se niin ensimmäisen, että okei, tämä miksi versus miten. Ja... Olen puhunut paljon tämmöisestä RAS-järjestelmästä, äh, mikä on varmaan monelle tuttu. Mutta meidän aivoissa on tämmöinen RAS-järjestelmä, niin reticular activating system, mikä on tavallaan portti tietosimme ja välissä. Ja yksi salaisuus tavoitteessa on se, että miten me saadaan se meidän tavoite painumaan meidän alitajuntaa. Koska jos me onnistutaan siinä, niin meidän alitajunta lähtee hakemaan reittiä. Ja tätä voisi ehkä, se on jollain tavalla liittyen tähän vetovoimallakin, mutta se hakee jollain tavalla reittiä sinne kohteeseen. Ja jos me saadaan meidän tavoite alitajuntaa, niin me päästään helpommin sinne meidän tavoitteisiin, koska se ei vie meiltä enää energiaa samalla tavalla. Se, että me tietoisella mielellä mietitään jotain, vähän sikana energiaa, mutta jos meidän alitajunta on mukana siinä prosessissa ja se hakee ratkaisuja, niin, niin se energiamäärä, mikä me kulutaan, on tosi paljon pienempi silloin. Ja tämä on niin ensimmäinen toimintamalle, okei, miten me tumpataan se niin on nyt se tavoite, miten se painetaan tuonne alitajunnaltaja niin, että saat aktivoitua sen alitajunnan, että se oikeasti lähtee viemään sinua kohti sitä sun tavoitetta. Siitä se niin lähtee ja... Sitten puhutaan paljon ympäristön merkityksestä, että miten se ympäristö rakennetaan, mitä nytkin jo vähän sivuttiin, mm -hmm. että miten tavallaan semmoisen oikeanlaisen ympäristön pystyy rakentamaan. Sitten puhutaan tämmöstä plan B, mikä on tosi tärkeä. Tarkoittaa sitä, että mitä teet silloin, kun kaikki menee käsille. Ja kun aina menee kaikki käsille, mm -hmm. <laughs> eli mikään ei me ikinä niin, että tästä lähden ja tonne meen. Vaan siihen elämä puuttuu peliin ja universumi vähän kokeilee, että ootko sä nyt oikeasti sitä mieltä, että sä haluat jutuja, Ja niin kun tulee ongelmia... Niin miten sä etukäteen valmistaudut siihen? sen suunnitelmasta, teet sitä varten, kun sä löydät itse sieltä mentaalimontun pohjasta, että hei, nyt ei tunnu hyvältä. Öö, ja sit käydään ihan tämmöistä selkeää strategiaa, että okei, sulla on nyt tavoite, ton minä haluan. Niin sit me opetetaan myös ihan tämmöinen konkreettinen toimintasuunnitelma, että no miten sä rakennat pläänin kohti sitä sun tavoitetta. Ja tää on yksi semmoinen, mistä on tullut palautta tosi paljon. Me opetetaan tämmöistä plan, do, check, adjust mallia, missä idea on siinä, että suurin osa ihmistä tekee kaksi ensimmäistä. Niin ne tekee suunnitelman, eli plan, sitten ne tekee tämän do-kohdan, eli te, eli plan, do. Ja tätä tekee melkein kaikki, eli innostuspäissä, Tonne mennään, sitten lähdetään niin kuin let's go, hulluna paukuttamaan. Mutta se, mikä monella jää tekemättä, on check, adjust. Tarkoittaa sitä, että pitäisi olla systeemi, jossa me tasaisin väliajoin pysähdytään, katsotaan taaksepäin, eli check, missä mennään, onko reitti oikein, ja sitten tämä adjust eli muokkaa. Mm. Ja tämä on se, minkä mä huomaan, että hyvin moni pienyrittäjä jättää tekemättä. Ja että moni pienyrittäjä menee sille niin kuin innostuksen voimalla, että nyt let's go ja painetaan ihan hulluna duunia. Mutta ei pysähdytä tarpeeksi usein katsomaan, että no, pitääkö tämä meidän suunnitelma, mitä pitää muokata. Ja sitten vahingossa ajaudutaan jonnekin niin kuin todella sivuraiteelle. Ja sitten huomataan, kun ollaan niin, kuin niin pitkällä jorpakossa, että täältä ei enää pääse takaisin. Kyllä. Kun jos se olisi pysäytetty heti, kun sinne jorpakkoon on menossa, että hei nyt niin kuin sos, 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 jotain pitää tapahtua, jotain pitää muokata. Mutta opettaa niin hyvin konkreettisia asioita. se, on ylpeä siitä valmennuksesta, koska se ei ole huttua. Eli se ei ole semmoista niin kuin happy, happy, joy, joy ja tiedäks, ajattele, ajattele, onnistumista ja näin. Et siinä on paljon sitäkin, mutta siinä on hyvin selkeitä strategioita. Ja ehkä se on jonkun, ta jollain tavalla sen voisi sitoa itsensä johtamiseen. Tosi paljon itsensä johtamisen strategioita, että miten sä johdat ittees, että sä pääset ton? Mä rakastan konkreettia Melkein tekisi mieli kaivautua tonne noihin strategioihin niin oikeesti, mutta tuossa tuli about kolme tai neljä kohtaa nyt, en, niin kerrohan nyt ne viimeisetkin kolme, mitä siinä jäi jäljelle. No me oikeastaan sidotaan, niin kun, mm, me ollaan tehty se moduuleittain, eli toimintamalli on seitsemän ja nämä moduulit ää, on kiinnitettynä toisiinsa. Ja mennään se hyvin loogisessa järjestyksessä. Ja ehkä mä jätän tähän tämmöisen pienen niin kuin, <laughs> hängerin, että käy katsomassa seitsemän toimintamallia. Käy, käy, se, niin kuin, käy se ajatuksen kanssa läpi, me esitellään se meidän sivuilla ne toimintamallit. Ää, ja sä saat siitä kiinni. Mutta se, se mikä siinä on makeeta, niin se koko valmennus kestää siis, olisiko siinä kaksi-kolme tuntia niin kuin videomateriaalia. Ja sitten me ollaan tehty tämmöinen työkirja. Ja se idea on siinä, että sä lataat sen työkirjan, ja sä sovellat ne kaikki jutut sun elämään ja siihen juttuun, mikä sun nyt, mihin sä ehkä niitä tavoitteita nyt oot luomassa, niin teet sen työkirjan mukaan. Ja sitten meillä on myös semmoinen niin kun kohta, kun, ää, jos sä et tiedä, mitä sä haluat, ja näitä ihmisiä on paljon. Mm. Eli hei, mä tiedän, että mä haluan jotain enemmän, mutta mit -ei mitä ei <laughs> mitään. mä en tiedä, mitä se on me myös opetetaan, että miten sä löydät sen suoma jutun. Oho. Se on yksi osa, että, niin kuin, että, okei, että jos sä oot ihminen, joka tietää, että haluan elämältä enemmän, mutta ei ole mitään hajua, mikä se reitti, tai mitä mä edes haluan, niin me opetetaan myös se, että miten sä löydät sen jutun, mitä sä haluat. Oho, no. toi on kova. Toi pitäisi opettaa jo peruskoulussa. Niin pitäisi. Joo, joo, joo. Aapisen jälkeen pitäisi tulla seitsemän toimintamallia. <laughs> <Ja. laughs> ehkä, ehkä joku vuosi se on siellä. <laughs> joo. Nyt mun on pakko kysyä sitä. Mä sain tuosta tarinasta kiinni, että No Andresta tiedän jo, mutta ilmeisesti sinäkin olet sellainen, niin kuin, ö, tykkäät luoda sellaisia toimintamalleja, mitä tämäkin nyt kertoo, strategioita mm. ja niin kuin oikeasti konkretiaa, että Joo. on joku malli, millä, millä mennä. Niin, miltä sun arki näyttää? Niin Onko sulla on jotain tiettyjä rutineja, mitä ilman sä et pärjää, tai mitkä sä teet joka päivä, oot tehnyt viimeiset pari vuotta? Äh. No on ja ei. <laughs> Eli esimerkiksi tällä hetkellä, kun on semmoinen niin kuin sairaan hyvä fiilis päällä, niin mä oon, mä oon hä mun, äh, ja pyrin häkkeröimään niin tota, äh, mun hormonitoiminta. Ja tää on kiinnostavaa, koska yksi yks niin rapid hole, mihin mä oon viimeisimpänä mennyt, niin oon tutkinut onnellisuutta. Et mitä, mikä on luo onnellisuuden, ja mihin mä oon päätynyt, että onnellisuus ei ole oikeastaan mitään muuta kuin tiettyjen hormoneiden toimintaa meidän kehossa ja siitä tulee onnellisuuden tunne, kun tietyt hormonit työskentelevät sun kehossa, ja silloinhan tulee se miljoonan taalan kysymys, että no, jos onnellisuus on hormoneita, miten mä häkkään nämä hormonit? Mm. Ja nyt mä oon aika hyvällä matkalla siinä, ja mulla on niinku sairaan hyvä fiilis, ja nyt kun mulla on näin sairaan hyvä fiilis, niin ei tarvi olla rutineet. koska aamulla heräät, vitsi siisti, let's go, ja sä paukutat sitä duunia, on no. niin niinku törkeä siisti. Mutta, mm. kun tulee se hetki, <laughs> että että hormonit ei mene niin kuin haluaisi, <coughs> <coughs> ja tota, tulee se, että okei, fiilis ei välttämättä olekaan enää niin korkea. Niin silloin mulla on selkeät rutiinit. Et jos mä huomaan, että mun niin kuin mieli tavallaan ei ole siinä flow-tilassa, niin merkittävä rutiini on henkilökohtainen kasvu 30 saa päivässä. Et se on semmoinen, että mä luen aamulla. Niin kuin mm. aika lailla 30 minuuttia. Ja se, se on ehkä se niin kuin tärkein, tärkein rutiini. Että jos siitä tippuu pois, niin Äh, ei, niin rikkaruot rupea kasvamaan päässä, Että siitä on pakko pitää kiinni. Hyvä vastaus. Kuuntelija saattaa ihmetellä, että miksi mä hypin tälle. Mä haluan vähän, vähän tota Henkkaa haastaa tässä, kun sanoi alussa, että kysy ihan mitä vaan. muistan, muistan että Joonas joskus kysyi henryltä, että mikä on elämän tarkoitus? <coughs> Aa, ah -ah, joo. <tos> <tos> niin, mikä on elämän tarkoitus? Elämä itsessään. Ja tämä on itse asiassa äh, on Elämässä on semmoisia, jos, jos piirtää niin elämänkaaren, tiedätkö, sun nykyinen elämä, piirrät siitä kaaren, niin sinne tulee semmoisia moments, eli voit piirtää semmoisia tolppia, milloin on ymmärtänyt jotain, että tapahtunut jotain tosi merkityksellistä. Ja mulla kävi tuossa, onko tästä nyt sitten puolitoista, kaksi vuotta, mitä tästä on aikaa, niin siellä on yksi sellainen lipputanko, milloin mä löysin elämän tarkoituksia. Ja mun usko on siinä, että elämän tarkoitus on elämä itsessään. Uh, ja siinä on uh, syvempi ajatus taustalla, miksi se on näin, mutta mä uskon siihen, että elämän tarkoitus on elämä. Ja jos uskoo siihen, että elämän tarkoitus on elämä itsessään, uh, niin, niin silloinhan tästä on kaksi mahdollista tulkintaa. Toinen on se, että millä ei ole merkitystä, toinen on se, että kaikilla on merkitystä. <laughs> <laughs> ja tota, mä oon siihen, kaikilla on merkitystä. Eli elämän tarkoitus on elämä itsessään, ja jos elämän tarkoitus on elämä, niin silloin mä halusin tehdä tämän myös kaikille muille kanssa matkustajille niin kuin mahdollisimman paljon hyvää, että meillä kaikilla olisi niin kuin hyvä olla täällä. Mutta lukitse vastauksen. Elämän tarkoitus on elämä itsessään. <hansi -tä> Filosofinen vastaus. <hansi -tä> Todella hyvä. Hypätään tota, ehkä vähän tähän samaan, ehkä jopa noihin seitsemään toimintamalliin. Niin on ehkä sulle nyt tällä hetkellä, kun sä oot siellä, Pilvilinja linnaissa fiiliksen suhteen, niin miten sä, ö, käsittelet omaa niinku, sisäistä puhetta käytännössä? Et jos, jos menee hyvin, niin puustat sitä puhetta jollain tavalla, tai jos menee huonosti, niin miten saat ehkä, ehkä nostettua sitä? Ehkä vähän haastava kysymys, mutta voit muotoilla sen itse paremmin. Mutta niinku, sisäinen puhe, miten sä näet sen, miten merkittävää se on? Tämä on yksi semmoinen, missä mä oon it itsestäni ihan super ylpeä, koska mun sisäinen puhe, ei ole kyllä niin kuin, mä oon opetellut rakentamaan sen. Se ei ole niin kuin luontaisesti semmoinen ollut, että niin kuin elämä on siistiä, vaan mun sisäinen puhu on ehkä enää ollut elämän kärsimystä. <laughs> Joku Ää, Ja mä oon opetellut vuosien varrella semmoisen ajatustaidon. Ehkä se voisi näin kuvailla. Se on semmoinen, että mä pysähyn omien ajatusteni ääreen ja kysyn itseltäni, että miksi mä ajattelen, mitä mä ajattelen, tai miksi mä tunnen, mitä mä tunnen. Ja tämä on muokannut mun sisäistä puhetta. Ja se on tullut vuosien varrella. Mä en tiedä missä vaiheessa tämä loksahti, niin kun varmaan joku kymmenen vuotta sitten. Mutta jos mä huomaan, että mulla on vaikka joku negatiivinen ajatus, tai joku ajatus, mikä niin aiheuttaa mulle negatiivisen tunteen tai stressin tai mikä niin Mä luontaisesti on oppinut, että mä pysähdyn tosi nopeasti ja kysyn itseltäni, että miksi mä ajattelen näin. Tai miksi mä tunnen näin. Ja monesti sitten löytyy, tiedättekö, että no enhän mä itse asiassa edes ajattelen näin, vaan tämä jonkun toisen ajatus uskomus, tai että tämä on nimenomaan uskomus, tai että tämä on joku tarina, mitä mä nyt kerron itselleni. No miten mä voisin muokata tätä tarinaa? Onko tämä tarina totta, mitä mä kerron itselleni? No ei tämä hitto oo. Mm. Ja tämä on ehkä semmoinen tapa, minkä mä oon oppinut, minä pystyn, jos mä huomaan, että mun sisäinen puhe menee vaikka negatiiviseksi, niin yleensä menee minuutti kaksi. Että mä pääsen tosi nopeasti, että hei, miksi mä ajattelen näin? Ja mä aidosti pysähdyn sen niin kuin, tunteen ja ajatuksen äärelle, että miksi musta tuntuu tältä, miksi mä ajattelen näin. Tämä on semmoinen taito, minkä mä haluaisin kyllä, että mä, oon, mä haluaisin, että moni opetteleisi. Joo, voin, voin nähdä omassa lähipiirissä, että toi taito on vähän niin kuin hukassa, että Joo. jos mennään siihen negatiiviseen luuppiin, niin se ehkä seuraavan yön jälkeen, kun sä nukut sen yli, niin ehkä sä oot unohtanut Joo. vähän parempi fiilis aamulla, mutta sitten niin kuin ei, ei saada sitä ajatusta Joo. kiinni, että minkä takia, minkä takia mulla on näin huono fiilis tällä Joo. hetkellä. Mutta toi on ihan äärimmäisen vaikea. Taito Joo, ja mä opettelin kuitenkin. sitä niin kuin pikkuhiljaa. Että mä, mä en muista mistä on mulle alun perin tullut, mutta mä kävin niin kuin ihan vaan opettelemaan sitä. Että mä kävin opettelemaan, että pysähdyn hetkittäin kysymään itseltäni, miksi ajattelen näin. Ja se pätee muuhunkin kuin heikkoihin fiiliksi. Jos mulla on joku vahva mielipide vaikka jostain, mm. niin mä opettelin pysähtymään, että miksi mä ajattelen näin. Ja sitten mm. mä monesti löysin, että en mä itse asiassa, miksi tämä on, mä en edes tiedä, miksi mulla on tämmöinen mielipide. että... Niin kuin en mä tiedä mistä mä oon tullut, mutta tämä ei ole välttämättä nyt totta. Käydään tutkimaan, että mistä hitoista tämä mielipide on tullut. O onko mitään sellaista metodia, että astut sä vähän niin itsestäsi ulos, ajattelet vähän niin kuin ulkopuolelta sitä tilannetta vai ihan niin kuin vaan pyörittelet sitä kysymystä mielessäsi? Mä pyörittelen sitä mielessäni. ja itse asiassa seitsemässä toimintamallissa meillä on yksi moduuleista on sisäinen puhe. Koska se on varmaan se niin kun merkittävin juttu kaikissa onnistumisessa, on se oma maailmankatsomus, se sisäinen puhe, miten puhu itselleen. Ja tähän on paljon niin kun tapoja muokata sisäistä puhetta. Et jos joku tunnistaa itsensä, että sisäinen puhe on negatiivinen, niin mun vinkki on siinä, että älä alkuun yritä muokata sisäistä puhetta, käy muokkaamaan puhekieltä. Hmm. Koska ää, tässä menee karkeasti näin. Jos sulla on negatiivinen ajatus, on olisiko se nyt kolme kertaa vahvempi kuin positiivinen ajatus, karkeasti näin. Jos sä puhut negatiivisen ajatuksen ääneen, sä vahvistat sitä sun tunnetta kertaa 7-10. Eli jos, jos ajattelee elämästä, vaikka tulee joku tilanne vastaan, sitä ajattelee näin, että no, tämä on niinku ihan mm -hmm. niin Kävisi muokkaamaan puhekieltä, miten siitä asiasta puhuu ja miten siitä puhuu muille. Ja mä en tarkoita sitä, että käännetään negatiivinen positiiviseksi. Mä en tavallaan uskon niin ihan siihenkään, mutta mä uskon siihen, että jos muutetaan meidän puhekieli neutraaliksi, eli meillä on jonkunnäköinen joku tilanne, mistä mä ajatellaan, että on ihan perseestä, niin sitten mä käytäisikin puhumaan siitä ääneen vähän eri tavalla, vähän neutraalimmin. Ja mä jossain vaiheessa käytin tämmöistä vuosia sitten, että jos joku asia oli mun mielestä perseestä, niin mä puhuin siitä näin, että tämä on hieman epämiellyttävä. Mm. Tämä, on, tämä on epämiellyttävä tilanne. Ja mä opettelin tämmöistä. Ja se on jännä, miten se muuttuu, niin kun, että jos ai, aidosti muokkaa sen tarinan erilaiseksi, niin tämä on nyt vähän epämiellyttävä. Niin se, ei, se ei ole niin vahva, kun tämä on ihan perseestä. <tuh> Eli ensimmäisenä <tuh> muokkaus puhekieltä, jos saa puhekielestä neutraalin, niin pikkuhiljaa sisäinen ääni rupeaa muuttumaan neutraalimmaksi. Ja sitten kun sisäinen tai sisäinen puhe ja sisäinen ääni on neutraalimpi, sitten se on helpompi siitä mm. tönästä sinne niin positiivisen puolelle. Mut mä en usko siihen, että jos on negatiivinen sisäinen puhe, että sen pystyisi kääntämään näin. Että nyt minä rupean olemaan positiivinen. niin kun... Mä en usko, että se niin kun, toimii niin. Se olisikin hauska, että tutut tietää, että Henkka kun sanoo noin, niin sitä vitottaa aivan puolella. <sumilta> niin Joo, jo, osa tietää sen. <sumilta> niin, ja sit se että okei, okay, niin tämä on tule... vähän epämielettävä tilanne. <sumilta> <sumilta> Tulee kiusaamaan sua <sumilta> sitten. Joo, jo. no? <sumilta> <sumilta> jo, syty nyt vähän. Joo, just näin. Hieno taito. Tässä on tullut monta sellaista elämäntaitoa, mitkä pitäisi jo peruskoulussa opetella, aivan, mutta tota, ehkä, ehkä joku päivä. Hypätään tähän, mikä mua kiinnostaa ihan älyttömän paljon. Tällä, niin kuin, mitä sä oot tosi paljon tehnyt viimeiset varmaan 16 vuotta oli jostain lukeva, niin, että julkista puhumista. Vähän niin kuin vahingossa ilmeisesti tähänkin ajautunut ja, ja. lähtenyt valmentamaankin puhumista, mutta mitä niin kuin, julkinen puhuminen on sulla ja mistä se on alun perin? Öö, no tässä on myös hauska tarina, koska silloin kun mä perustelin niitä ensimmäisiä bisneksiä, niin sittenhän mitä mä en tajunnut oli se, että pitää osata presentoida julkisesti. Ja mä huomasin, että mä oon aika huono siinä. Hmm. <laughs> ja, tota, ja mä olin se tyyppi, joka, niin kuin, jos oli useampi kuin yksi ihminen, niin kelle mä puhuin, niin mä punastelin jotkun niinku aivan horroria. Ja mulla oli vielä semmonen, että jos mä niin kuin tunsin, että mä punastun, niin sitä se ajatus tulee, että älä punastu, älä punastu, sit, se oikein pamahtaa päälle. ja mua ala-asteella taas kaverit kiustan, niin paloautoksen takia, että mä punastelin. Mut julkinen puhuminen ei ollut niin kuin mun homma. Mm -hmm. ei. Ja eka kerran, kun mut, mä menin lavalle puhumaan julkisesti, Mä luulin, että mä kuolen. Mun niin kuin jalat täris, ja mä hikoilin. Mä oli ihan punainen se oli aivan niin kuin tuskaa. Ja sit sen jälkeen mä olin pari tommoista sitten niinku tehnyt, presentoinut jotain julkisesti. Ja mä sitten niinku ajattelin, että et, et tässä on varmaan jotain sääntöjä, miten tämä pitäisi tehdä, että ehkä joku osaa näitä opettaa. Ja mä kävin siihen aikaan etsimään Suomessa tämmöistä niinku puhe, puhevalmentajia. Ja niitä ei ollut, tai mä en löytänyt. Mä mm -hmm. löysin tämmöisiä esiintymisvalmentajia, mitkä puhuu... Niinku vaikka kehon kielestä, esiintymisestä, tuli ehkä enemmän teatterimaailmasta, tämmöistä, mutta semmoista niinku retorista, että miten puhutaan, miten rakennetaan julkiset puhuet, niin mä en niinku sellaista löytänyt. Ja sit mä tutkin kaikkia maailman tähtiä ja tsekkasin YouTubesta maailman huippupuhujia ja analysoin niitä, että miksi tuo on hyvä. Mikä, et miksi tuo saa sidottua yleisön, miksi jengi nauraa tolle, miten se pystyy kouluttamaan noin pitkää ilman, että se menettää yleisön, et mikä hitto tuo juttu on. Ja sitten mä nappasin sieltä aina jotain, että ehkä se on jotain tämän kaltaista. Ja mä vähän niin kuin kehityin siinä. Mutta tota, ei se niin kuin mitään semmoista maailmantähden meininkiä ollut. Ja sitten mun elämä muuttui, mä löysin Jenkeistä valmentajia, Maailman parhaita julkisia puhujia. Pääsin heidän oppii ja he opetti, että julkisessa puhumisessa on lain alaisuuksia. Jos sä osaat lainalaisuudet, niin sitten sä osaat ne lainalaisuudet ja kaikki muuttuu. Ja mä opiskelin ne, kävin itse niitä käyttämään ja sit niin kun, ää, puhuin erilaisissa tilaisuuksissa ja sit siellä sattui olemaan erilaisia yrittäjiä välillä, tiedäksä, niin siellä yleisössä. Ja sit alkoi tulla pyyntöjä. jengi soitti mulle, että hei, et sä oot ihan hiton hyvä tossa, että pystyt sä valmentamaan tai kouluttamaan, miten tota tehdä. Mutta totta kai mä pystyn ja, <laughs> ja, ja tota, siitä se niin kun lähti vahingossa. Mm -hmm. Se lähti tosi vahingossa ja sitten me perustettiin, en muista vuotta, mutta tosi pitkä aika sitten, niin tämmöinen kuin puhujaksi.fi-organisaatio, missä me järjestettiin, siis opetettiin julkisen puhumisen niin lainalaisuuksia kolman valmentajan kanssa. Ja siitä se johti siihen, että 2020 niin puhujatorin torin toimitusjohtaja Mauri soitti mulle. Se oli hauska se puhelu, että hei, mulla on huippupuhuja ja kun mä kysyn niiltä, että, että te, olette niin eri, te olette niin paljon parempia kuin muut, että mistä te olette oppinut tämän, ne kaikki puhuu susta. Kuka hitto sä oot? <laughs> ja mä olet, no, ja otettiin Maurin kanssa tapaaminen, ja sitten Mauri Sainas, mutta heille. Mä oon puhujatorin toinen virallinen esiintymis- ja puheenvalmentaja. Et siinä se niin kun, tarina on, mistä se kaikki lähti. Puhuminen. Mitkä siinä on? Mistä sä lähtisit? lähestymään sitä, jos sun pitäisi nyt mennä pitää presentaatio sadalle ihmiselle? Mitkä ne on ne lainalaisuudet, sellaiset niin kuin tärkeimmät nyrkkisäännöt? Totta kai nykyään YouTubeen, kun meet, niin sä löydät sieltä tuhat videoja kuusi niksiä kymmenen -hmm. ja seitsemän vaan nämä kolme niin menesty ja. tai vastaava, ja. mutta mikä se niin kuin on? No se on se kokonaisuus. Ensimmäisenä se lähti, jos rakentaa uuden puheen, niin ihan perusvalmistautuminen, kelle mä oon puhumassa, kuka on mun yleisö, miksi ne tulee tänne, mitä se yle, miksi se yleisö on paikalla, mitä ne haluaa niin kuin kuulla. Eli sen tunnistaa se, että kuka on mun yleisö. Ja huom, asiantuntijat, jos sun yleisö on nyt muita kuin muita asiantuntijoita, niin sit pitäisi miettiä vähän sitä kieltä, että miten mä puhun näistä asioista, että tämä yleistä niin ymmärtää. Se lähtee niin kuin tästä. Sitten kakkosena mietitään, että okei, mitkä on ne tärkeimmät pointit? Et nyt tämä mun puhe ja Mikä on se tärkein viesti, tärkein opetus, tärkein pointti, minkä mä haluan, että tuo yleisö muistaa kaksi viikkoa sen jälkeen, kun tämä tapahtuma on ohi. Mikä on se viesti? Sitten me mietitään ne pointit, sen jälkeen me tarinat. Mitkä on tarinat tämän pointin taustalle? Mitkä on ne tarinat, miten mä elävöitän tämän pointin, saan sen ymmärrettävän muotoon, että ne ihmiset muistaa? Sen jälkeen me mietitään puherakenne. Puheessa on kolme osioa, alku, keskikohta, loppu. Jokaisella on oma tehtävä. Ja kun me ymmärretään rakenteen lainalaisuudet, miksi niillä kaikilla on oma tehtävä, miten tämä sidotaan yhteen, miten sinne laadetaan tarinankerronta väliin, mm. niin siinä on ehkä ne niin kuin oleellisimmat. Ja sitten on aika paljon nyansseja siellä, että miten tämä kaikki niin kuin kootaan yhteen. Mutta siitä se lähtee. Mä olin viime viikolla just Seinäjoella puhumassa opiskelijoille ajanhallinnasta ja, ja itsensä johtamisesta. Niin mä en ole ihan hirveästi tehnyt tuollaista julkista puhumista, mutta just sitä ennen katoin. Tosi paljon YouTubesta, että miten tämä homma toimii. Ihan vaan mielenkiinnostavaa. Varsinaisesti niin kuin mitään käsikirjoittanut, että näin mä tuun tekemään, ja. vaan että miten nämä oikeasti tekee. Ja, äh, siellä oli yksi sellainen tosi mielenkiintoinen aloitus kaverilla, millä se otti sen yleisön huomioon. Mä haluaisin kuulla, niin onko sulla mitään sellaista, kun sä oot puhunut tuhansille ja tuhansille ihmisille, niin mitään sellaista vitsiä tai sellaista, mitä liian temppu heitä housut pois siitä, siinä yleisön edessä, että saat sen huomioon, onko sulla mitään sellaista trikkiä, personoitua tai sellaista, mikä tulee mieleen? Oh, on. Ja tota, pieni promo tähän väliin. Me rakennettiin tämmöinen matalan kynnyksen esiintymisen puhevalmennus, mikä kestää tunti 17 minuuttia. Siinä nämä kaikki. <laughs> Puheen alun tehtävä. Tämä niin hyvä, että ymmärtää sen rakenteen. Puheen alun tehtävä ei ole mitään muuta kuin saada yleisön huomio sinuun ja saada rakennettua itselle auktoriteettiä. Eli yleisön, yleisölle pitää tulla se tunne, että miksi minä kuuntelen tuota ihmistä ja sen huomio, mm. jolloin helpoin tapa rakentaa tämmöinen, jos haluaa niinku yhden yksinkertaisen mallin, on se, kävelet siihen lavalle, katsot sitä yleisöä ja mietit etukäteen aloituslauseen. Ja aloituslause pitää olla, se voi olla jonkunnäköinen vahva lause, se voi olla jonkunnäköinen tosi vahva statement, mutta se pitää olla semmoinen, että se yleisö, niin kun ne kuulee sen, ne nojaa eteenpäin, että what? Ää, ja siis kauan menee näin. Kävelet lavan eteen, sanot sun, oot kaksekkaa hiljaa. Yleisö katsoo, että mitä tapahtuu. Sanot sun aloitusstatementin tai lauseen, oot kaksi sekuntia hiljaa ja sen jälkeen aloit puheen. Heitä esimerkki. Äsken puhuttiin kryptoista. Tämä tulee nyt taas jostain. Mm puhuttiin kryptoista, eli vaikka puheen tehtävä olisi puhua jollain tavalla taloudesta, niin voisi olla näin, että sä kävelet siihen eteen, ja sitten sun kehon kieli on semmoinen, että sä oot auki, sä kävelet siihen eteen, katot yleisöä tälleen, sitten sanot näin, ken kuuseen kurkottaa, se katajan kapsahtaa. Onko se oikeasti näin, vai onko Suomessa mahdollisuus menestyä? Joku tämmöinen. Eli nyt, nyt jos tekis noin, niin sä heität jonkun tuommoisen vahvan statementin, vahvan lauseen, jonkun vahvan mindfuckin, mm -hmm. niin kuin, että pitää, Sä saat sen huomioon. Sitten ne katsoo sua eteenpäin, sä oot kaksi sekuntia hiljaa. Sitten sä aloitat sun puheen. Tämä nyt on yksi tapa. Näitä tapoja on tosi paljon, mutta Tottakaa. se puheen alun tehtävä on se, että sun pitää saada sidottua se yleisö Joo. Mä heitän tuon esimerkin, mikä mulla jäi vielä varmasti moni nähnytkin YouTubesta. semmonen kaveri kävelee lavan eteen. Ne on sisätiloissa. Ottaa tupakan käteen. On sytyttämässä sitä. Sitten yleisesti joku huutaa, noo, Silleen. Sitten se vaan katsoo. What? Sitten Oh. Ja sitten se ala polttaa, Sitä on just sen pari sekuntia hiljaa sinne. Ai ihan mielestä tupakka tappaa vai? Ah. Ja sitten se puhuu jostain ihan, ei se edes puhunut tupakoinnista, mutta se okay. vaan niinku vetää sen huomioon ihan random, random setillä ja okay. loppujen lopuksi se, toki se tupakka katkaisi siinä lopussa, oikein näytti sen vahvuuteen, ja näin okay. pois, mutta se oli niinku ihan huikea. huikea se sen puheen lopussa? Joo, lopussa. Okay. Hän kyllä. rakenti niin sanotun silmukan, eli yksi niin julkisessa puhumissa voidaan rakentaa tämmöisiä silmukoita, mikä... Hän on rakentanut nyt, en tiedä mikä tämä puhe on ollut, olisi kiva käydä katsomassa, mutta hän on rakentanut silmukan. Eli sä muistat sen puhujan ja todennäköisesti hänen puheen sisällöstä, koska hän rakenti puheen tämmöisen silmukan sisälle. Mm -hmm. Eli se aloitti jostain ja sitten, mä en tiedä tekikö hän näin, mutta jos se aloitti vaikka jostain tosta ja sitten se kertoi jonkun tarinan, sitten se palaa puheen lopussa ja samaa tarinaa sitoo sen koko jutun yhteen, maksattaa sen röykin, niin hän rakenti kanssa, muistat ne tarinat siitä, muistat sen alueen lopun ja se siis on sen puheen yhteen, jolloin se tyyppi muistaa, mistä se puhuu. Kyllä, just joku tällainen, ja. mä en muista yhtään sitä aihetta, kun se oli vaan sellainen joku analyysi siitä, että mä okay. sitä koko, koko setti kattonut, se oli ja. ihan törkeä hyvä. ylimääräisen, niin julkinen puhuminen on kanssa yksi taas niistä taidoista peruskouluun, <laughs> mutta se, mitä korosti tuossa se hiljaisuus, tosi vaikea olla oikeasti hiljaa. Kaksi sekuntia kuulostaa pitkältä ajalta, tai niin kuin lyhyeltä ajalta, mutta sitten kun sä oikeasti pysähyt sekunniksi, niin se on... Se on yleisö edessä oikeasti pitkä aika. <laughs> ja, ja sit, jos se jo. lisää vaikka viisi sekuntia, yle, Just näin. Onko toi aloittamassa joskus <laughs> ja, just tota juttua? Just näin. <laughs> juttua. <laughs> just näin. <laughs> mutta tota, julkinen puhuminen vielä, niin onko sulle merkitystä, onko niitä ihmisiä 10 000 vai tuhat vai kymmenen tuhatta? Muuttuuko se Ää... jossain vai? Oli. Nykyään mä en saa siitä enää minkäännäköisiä kiksejä, mm -hmm. koska aikoinaan kun mä op, opin nämä jutut ja toin sen, niin kuin, tavallaan opi, opin itse puhumaan opin ja opin lainsäädännön, niin mä sain valtavat kiksit siitä. Ja mulla on ollut isommat yleisöt, ehkä kolme puoletuhatta ihmistä on niin kuin isoin, ja se on oikeasti aika paljon ihmisiä hallissa. Mm -hmm kyllähän se fiilis, kun sä kävelet se, ja kolme vuotta ihmistä hakkaa käyttää yhteen ja se energia, minkä sä oot sitten, ollut. semmoinen, että wow, niin kuin oikeasti siistiä. Sitten se muuttuu. Mm -hmm. Ja mä en saa sitten nämä kiksejä. Mä saan nykyään kiksit siitä, että saanko mä mun viestin perille. Eli jos mut on pyydetty jonnekin puhumaan, niin hän hal järjestäjä tai kutsuja haluaa multa jotakin, mitä mä pystyn opettamaan. Ja mä saan kiksit siitä, jos mä näen, että se uppoo, että mä saan jonkunnäköistä muutosta aikaiseksi, mutta mä en saa enää kiksejä itse tilanteesta. Eli varmaan, kun sitä on tehnyt niin paljon, niin tavallaan se, ne niin hävisi. Se ei ole enää se juttu, että pääsee puhumaan isoille ihmismassoille. Ja ne kiksit ei tule enää siitä, vaan ne tulee siitä, että saako muutosta aikaiseksi. Saako jonkun niin kuin muutosta ajatuksessa tai tekemässä tai jossain. Ennen kuin hypätään viiteen kysymykseen, niin tuohon esiintymiseen vielä sen verran, että nyt et, et, saa kikseä, mutta jännittääkö vai, jos sä menet edelleen, vai onko se ihan äh, joo, mut jännittää, mutta se jännityskin on muuttunut, eli mä jännitän nykyään sitä, että saanko mä mun viestin perille. Et se ajatus, mikä mulla on päässä, minkä mä oon rakentanut sen puheen, niin saanko mä sen mun pointin perille, se mua jännittää. Mua ei jännitä se, että mä oon yleisön edessä, niin kuin se oli se, mm. vaan se on se, että saanko mä sen mun viestin perille. Ja siitä mulle tulee se jännitys, että saanko mä muotoiltua mun puheen, niin se mun esiintymisen sellaiseksi, että mä saan mun viestin niin vahvasti perille, että se aiheuttaa muutosta. Kysyt yleisöltä, että menikö perille vai onko se oma En, en, en. Sen y näkee siitä, että mitä tapahtuu viikko-kaksen jälkeen, minkälaista palautta jengi laittaa. Niin Yleensä hyvä merkki on siitä, että jos tulee, niin kun, tulee viestejä sen jälkeen, ää, niin silloin se viesti on mennyt perille. Kyllä. Ja ihmiset ei nuku yleisössä. <laughs> hyvä tämä viiden kysymyksen parin, kun olet ensimmäistä kertaa jaksossa mukana. Ensimmäinen kysymys on, mikä on Henri sun lempikirja ja minkä takia? oli hauska, kun sanoit, että sä oot lähettänyt nämä mulle, ja minä en tiennyt, että sä oot <laughs> mulle. Niin, mitähän tästä ei ollut muutenkaan suunniteltu, ja siksi tämä on siistiä. Lempikirja, minkä takia? Mm. Kirja, mikä on muuttanut eniten ehkä konkreettisesti mun elämää, tai ainakin musta tuntuu siltä, ne on Napoleon Hillin Outfit in the Devil. Ihan uskomaton. Kirja kertoo negatiivisesta spiraalista. Ja se oli semmoinen, että kun mä sen luin, niin oli niin kuin ihokarvat pystyssä. Ja se on siis kirja, mikä kertoo, miksi asiat menee pieleen. Kun kaikki itsensä kehittämisen kirjat yleensä kertoo, miten sä pääset positiiviseen spiraaliin, mm. siinä käydään sen negatiivisen spiraalin tavallaan kaava läpi, että mistä se lähtee. Nostaisin sen. Napoleon Hill, Outfit in the Devil. Okei, todella kovaa. Täytyypä lukea. Ei ole tuttu. Toinen kysymys. Lempi Lifehack lempilaiva pysähtyä ajattelemaan omia ajatuksia, miksi sä ajattelet, mitä ajattelet. <laughs> se oli helppo. Ja kolmas kysymys, joku suuri oppimiskokemus elämässä, mikä sulla on jäänyt mieleen? Mm. Kyllä se oli ylivoimaisesti suurempana se ymmärrys siitä, että elämän tarkoitus on elämä itse asiassa. Nämä menee nopeasti. Neljäs kysymys. Minkä neuvon antaisit 18-vuotiaalle itsellesi? Uh, rentoudu, hyvä mies. Rentoudu. Ei tarvitse ei tarvi puskea koko aika pelkkää bisnestä. Nauti, juhli, pidä hauskaa. Niin kuin. Nauti elämästä. Uh, stressaa vähemmän. Uskalla elää ja mennä. Ja niin kuin ei, ei elämä, ei, ei, se ole niin vakavaa se bisneksen tekeminen. Tähän mä ehkä haluaisin takertoa vielä, kun moni, moni jää tohon aina suoritus, suorituskeskeisyyttä ja unohtaa juhlia, niin mitä, mitä sun ö, tuntemukset sanois siitä, että kuinka usein pitää, pitää niin kuin fiilistellä sitä, että mitä on saanut elämässä aikaa, ja kuinka usein pitäisi jäädä niin kuin, pysähtyä ja juhlistaa sitä, että jes, elämä on siistiä. Mm. No, mä uskon, että näin pitäisi mennä tavallaan käsikädessä, että jollain oudolla tavalla joka päivä molempia. <laughs> <laughs> Mutta se niin kuin, äh, tota, taisi olla tämä satkuru, mikä Jäi resonoimaan mun päähän, niin se sanoi jotenkin näin, että ei ole olemassa niin kuin elämää ja työelämää, kun moni ajattelee näin, että mulla on tämä vapaa-ajan elämä ja sitten mulla on tämä työelämä, vaan on vain elämä. Ja siitä koko elämästä pitäisi niin kuin jollain tavalla pyrkiä tekemään semmoinen, että se olisi niin kuin elämisen arvoinen ja se olisi kivaa. Niin varmaan molempia, jokainen on erilainen ja joku, jokuhan sit saa parhaat kiksit siitä niin kuin rajusta duun, mm. Että Se mikä tuo, tuntuu hyvältä, sitä pitäisi tehdä. Viimeinen kysymys. Minkä tavoitteen aiot saavuttaa tässä lähitulevaisuudessa? 50 000 asiakasta vuoteen 2025 meidän bisneksi. Mahtavaa. Mistä sut Henri voi tavoittaa, jos haluattaa ottaa yhteyttä tai seurata somessa? Ehdottomasti Instagram. Mä oon käynyt nyt rakentamaan mun somepresenssiä, mitä ei koskaan emme ollut. Mä tulkaa please seuraamaan Instagramissa. Mulla on hyvää sisältöä. niin <coughs> joo. <coughs> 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 podcast ilmeisesti teillä on kanssa launchattu. Äh, joo, me tehtiin Andre ja Sivan kanssa niin tota, kasvun paikka podcast ja konsepti on siinä, että konseptia ei ole. Ja tämä on kiinnostava podcast. Puhutaan elämästä, uskonnosta, henkisyydestä, tavoitteista, rahasta, politiikasta, niin kuin kaikesta ja mitään ne ei sensuroida. Et aika niin kuin, mä veikkaan, että tästä tulee vielä sanomista tästä podcastista, mutta se on kasvun paikka nimellä Spotify ja YouTube. Yes. Kaikki linkit laitetaan bioon alas teksteihin ja ottakaa Henkka seurantaa. Kiitos älyttömästi, kun kävit vieraana. Ehkä otetaan joskus toista jaksoa. Ja tässä tuli hyvin paljon konkreettisia vinkkejä. Ehkä me päästään näitä teidän ja sun elämän opetuksia opettavaa joskus ala joni jo, niin tämä olisi vähän helpompaa Kiitos.